yhdistyksen nimissä tai ainakin jotakin lohtua tuoda jollakin tavalla. Mä pyydän tänne lavalle yhdistyksen puheenjohtaja Jouni Juntusen. Laitetaan Jounillekin aplodia. Joo. Ja sitten minä pyydän tänne viimevuotisen Mojopatsaan vielä nyt muutaman sekunnin hallitsevan Mr. Mojon Eelis Lassila. Ja tämä tarkoittaa sitä, että O-Plus on sitä mieltä, että vuoden 2014 vuosi eteenpäin perusona Mojo. Maija Paakkari. Okei, mä pidin vuoden paperipainona. Ja sitten varvaskin murtu, kun se putosi senkin päältä. Suoraan siis varpaalle, vaikka oli kengät jalassa. Se on nimittäin fucking heavy. Ja you're welcome. Joo, ja tässä vielä Maijalle nyt on tämmönen hieno kunniakirja. Kaikkien käätyjen kerran ja toivotamme oikein hyviä menestyksiä sulle. O-Plus on muistanut sua tämän kunniakirjan patsaan. Vielä kerran. Maija Paakkari! Kiitos tyypit! Mä tein tämmösen pyhän lupauksen. Vuonna 2015 niin se meikäläisen ensimmäinen levy on tullut pihalle. Suostunut. No, kylläpäs mä hieman herkistyn. Aika iso seura joutui silleen tavallaan 36-vuotiaana. Ei kertaakaan levyttäneenä artistina. Aika siistiä. Kiitos tyypit. Mä ollaan Olli ja Jussin kanssa soitettu 16 vuotta kimpassa, niin kuka olisikaan parempi seurue meikäläisen kanssa juhlistamaan tätä tilannetta. Mä lupasin muistaakseni tuossa Avattia Rallaa 15 vuotta sitten, että mä levytän joskus pelihalideita. No en ole levyttänyt vieläkään, mutta että eka kertaa nyt soitetaan se. Edes yksi biisi. Vai mitä? Joo. Niin. Time and time again, I went away.
want you. I know it's wrong, it must be wrong, but right or wrong, I can't get along without you. Time again, I went away, but then there comes a time when I need you, and once again, these words I have to say. Take me back, I need you. Kiitos kauheasti.